Tervetuloa piikkiöpäiville! Perjantai ja 19. toukokuuta ja me ollaan saatu aivan ihana vieras tänne, näin kuin me ollaan saatu Tuire takavuosien pitkän linjan vetäjä tänne piikkiöön katsomaan, mitä me ollaan pojat touhuttu. Ja paljon on touhuttu muuten. Tuossa äsken kuultiin, kuinka ollaan pistetty piikkiöpäivän historiaa, niin tai historiaa kansiin, eli tullut tämmöinen piikkiöpäivät 30 vuotta. Oli tosi hieno juttu ja tosissaan kun nyt tämän kutsun sain tulla ja osallistuin myös osittain siihen, että laitoin kuvia tuolle Hannulle ja muuta, niin oikein meinaa liikuttua siitä, että kun näitä muisteloita katsoo, että kuinka paljon on ollut erilaista tapahtumaa ja sitten valtavan monipuolisesti, niin kuin Hannu sanoi hyvin, että mosaikki, niin koko tämä viikkiöpäivä on ollut sellainen, että ja kyllä, tietysti täytyy ylpeä siitä olla, kuinka paljon me silloin aikanaan touhuttiin ja saatiin tämä aikaiseksi ja ihanaa, että jatkuu. Tämä kirja tulee kyllä palauttamaan varmaan paljon. Mä uskon, että tämä tulee olemaan monella niin usein auki. Kyllä. Just nimenomaan tämmöisenä, kun se nyt tässä meille niin kuin esille tuotiin, niin mäkin ajattelin, että kun jokainen muistaa siitä omasta osuudestaan jotakin ja kuinka paljon se sitten siitä niin kuin vielä monipuolistuu, kun muistelee kaikki omiensa. Ja mun tuli se mieleen oikein semmoisena hyvänä se tuli, että kuinka paljon siellä oli nuorisoa ja lapsia myös aina. Et kun jotenkin, että se on yrittäjien päivä ja yrittäjät sen jälkeen keskenään ja tämmöistä. Se niin on, koska sitten kuitenkin, että se oma osasto oli hoidettava. Joo. Ja monet kävi töissäkin vähän sillä välillä ja muuta tämmöistä, että semmoistahan se yrittäjän elämä on. Että monesti nyt kun mä tätä kirjaa, kun tiesin, että Hannu tekee, niin katselin jotain vanhoja valokuvia ja muuta, niin ajattelin, että niin, että sinä vuonna oli tommoset esiintyjät ja milloin ne sambakarnevaalitytöt, näinkö mä niitä ollenkaan? Mm. Että kun aina kuitenkin sitten se oma höysääminen siinä oli. Ja kuitenkin kenelle me sitä sitten niinku tehtiin, niin tietenkin piikkiöläisille ja sitten tietysti vaan se laajeni se porukka, kuka tuli, niin no se oli jossain vaiheessa 4-24. Niin oli. Niin todellakin. Silloin oikein niin kuin sit touhutti. Saatiinko se, että oli koko talvi tehty niin sitä valmistelua. Niin, ihan. Koko talvi valmistelu ja koko aika niin kuin sillä tavalla se oli siellä päässä, niin kuin, että mitä sitten ja kuka tekee. Mutta siinä on myöskin yksi hieno juttu, että kun mä nytkin mietin, niin, että kun porukat teki niin kuin, väsymättä niin kuin niitä omia juttujaan, niin kuin, että ei tarvinnut sanoa, että no voisiko sä tehdä ja tekisikö sä. Koko porukat oli ihan älyttömän innostuneet siihen semmoiseen yhteiseen hiileen puhaltamisessa. Ja sitten kun se hoihetki, tai kun sitä rakennettiin, niin siellä oli se semmoinen, että joku ripusti ottaen. Joo. Niin aina oli auttavia käsi. Kyllä, kyllä. Kun vaan herätti siihen, että ei tarvinnut aina pyytää ja kerjätä. Se oli kyllä. Kyllä siinä se semmoinen, niin kuin, että nytkin kun mä tätä mietin, kuitenkin mä oon ollut täältä jo niin, kuin niin kauan poissa, enkä tiedä edes näitä niin kuin, ollenkaan kaikkea tätä niin kuin mun jälkeeni tullutta, niin että kuin pyyteettömästi niin kuin sitä tehtiin semmoisella niin kuin valtavalla innostuksella silloin ja myöskin nyt. Se muotinäytös oli niin kuin niin iso juttu, mutta kun se oli just se, että se oli se oma porukka siellä. Kuin ne nyt on. Ja vaikka siellä oli vähän semmoisia jäykempiä heppuikin, niin ne kyllä niin kuin kyllä. Mitta nousi 10 senttiä. Joo, ja siinä on joku se semmoinen myös, että me sitten itsekin sitä joskus muisteltiin. No niin, justiin. Niin. Ja semmoinen, että se on jollain tavalla jännä, että se on vähän niin kuin kunnia-asia niille mimmeilkin siis rouville ja herroille ja lapsille, niin kuin, että kun kutsuttiin nyt sinne. Ja sitten oltiin ihan niin kuin tosissaan. Senkin takia taas mun mielestäni niin kuin tämmöinen historiikki on ihan loistava niin kuin teos sen takia, että niin kuin ihan, se on nyt todennettu, niin kuin, että meidän muistoissahan se voi olla niin kuin aikamoinen, ja kun me ollaan siihen niin paljon itseämme ja sydäntämme laitettu, mutta että se on ihan oikeasti kaikille nyt nähtävänä, että siinä on paljon ollut sellaista. Ja tämä on semmoista, tämä ei ole niin muistinvarasta, tämä on dokumentti, se on kuvat, ei valehdella 30 vuoden päästäkään. Niin kyllä se sitä on. Ja toikin oli niin kuin kiva, Hannu sanoi siinä tuossa just tämän kuvasymboliikan pohjalta, että tosiaan ensimmäisten piikkiöpäivien lapset, niin, tai mukana olleet lapset, niin ne on nyt niitä perheenäitiä ja isiä, kyllä, jotka tuo nyt sitten niitä omia jälkikasvuja sinne katselemaan. Se on, niin kuin, se on aika kova juttu. Tämmöinen kotiseutuhenki, se on aika vanhanaikainen sana, mutta semmoinen, että
Että se, mitä tuntuu olla piikkiöläinen tänä päivänä, itse olen täältä jo ollut kauan poissa, niin tämä on selvästi sitä nyt, millaista henkeä täällä on ollut vuosien varrella. Ja siihen kannattaa tutustua. Ja sitten tietenkin mä toivotan kaikille ihan älyttömän hyvää jatkoa, että olisi niitä, jotka tätä piikkiöpäivää jatkaa edelleen. No, tämän saa piikkiöpäiviltä 25. piikkiön keskustassa, kun piikkiöpäivät on, ja tämän saa leijonien ja rotarien osastolta. Ja tämä hinta on vaan, sanon vaan, 20 euroa. Ei muodostu kyllä varmaan kenellekään kynnykseksi ostaja hankkii. Tämä on ihan ehdoton. Tämä pitäisi olla jokaisessa piikkiöläisessä kodissa kirjahyllyssä, mutta valitettavasti tämän saa ehkä noin 150 piikkiöläistä tai piikkiöpäivillä olevaa itselle ostaa. Sen verran näitä on tällä hetkellä myynnissä.